ja mä oon ollut täällä 2 vuotta nyt opiskelemassa ja ihan hyvin on viihtynyt. Parasta on ollut, kun on saanut olla niin kuin eläinten kanssa tekemisissä ja saanut niin kuin oppia paljon uutta. No, hoitamiseen kuuluu ne eläinten hoito ja sitten me niin kuin opiskellaan kaikkia näistä eläimistä. Ruokinnat ja sitten jos niin kuin on tallissa, niin karsinoiden siivous ja navetassa kakan lappominen ja mikä semmoista perus. No, mä hain alalle sen takia, kun mä oon pienestä pitäen niin kuin ollut eläinten kanssa tekemisissä. Ja eläimet on niin kuin lähellä sydäntä. Mä ootin, että me saa olla eläinten kanssa ja saa niin kuin paljon tietää uuttakin niin kuin näistä eläinten hoidosta ja tällaisesta. No, mä oon ajatellut ainakin nytten niin jatkokouluttautua eläinten kouluttajaksi tämän jälkeen. Mä suosittelin sellaisille ihmisille, jotka niin kuin tykkää olla eläinten kanssa tekemisissä ja haluaisi niin kuin tulevaisuudessakin olla.